Kiitokset tästä osuudesta ja mä ajattelin, että aletaan tulla sinne päivän niin kuin sulkemisen vaiheeseen. Ja Anne tuossa jo muistuttelikin nyt siitä palautepaperin tyyppisestä ja tämmöisestä reaktiopaperista ja siitä mahdollisuudesta, että mielellään nyt sitten otetaan vastaan ja sinne jo ensi viikollakin taas niin kuin yhteistyöalueen työryhmässä hyödynnettäväksi niitä tästä yleisöstä kumpuavia jatkotyön evästyksiä. Kirjatkaa niitä ja jättäkää tosiaan se lomake sinne. Mä haluan omalta osaltani tässä vaiheessa sanoa kiitokset kaikille tästä yhteisestä päivästä. Tämä on ollut sisällöllisesti hyvin, hyvin mielenkiintoinen ja itsellä on sellainen tunne, että ollaan oltu oikeasti yhteisen asian äärellä. Ja haluan tässä vaiheessa kiittää tätä valmistelukoneistoa. Eli tämä päivähän toteutettiin 3 maakunnan LAPE-hankkeen ja meidän Sonet-Botnian Picassoksen osaamiskeskusten ja THL-yhteistyöllä. Ja Nannan ja Annen kanssa on ollut mielenkiintoista juosta tätä päivän toteutusta kasaan ja ollaan varmaan kaikki 3 täällä nautittu täysillä tästä mielenkiintoisesta yhteisestä päivästä. Ja tämän päivän viralliset niin kuin päätössanat ja tämmöiset kokoavan lyhyen päätöspuheenvuoron tulee pitämään esimieheni toimitusjohtaja Tuula Tuominen Picassoksesta. Ole hyvä, Tuula. Kiitoksia Seija ja tervehdys kaikille. Ja mä valitsin tällaisen kuvan, kun mä ajattelin, että tähän aikaan vuodessa tarvitaan aurinkoa ja valoa. Ja tämä on Tampereen Lapinniemestä ja siinä sitten se silta kuvastaa tätä siltaamisvaihetta, että nyt tässä LAPE-muutosohjelman loppuvaiheessa, kun täytyy miettiä, että miten näitä asioita sitten oikeasti saadaan sinne käytäntöön ja miten niitä saadaan sillattua. Ja sehän on aina tässä hanketoiminnassa se keskeinen asia, että mietitään, että miten ne sitten juurtuu sinne käytäntöön. Niin tämä siltaaminen on niin kuin tässä sitten tämä silta sitä kuvastaa. Ja ehkä huomaatte, että täällä on myös sitten tämmöinen vene. Niin mä mietin, että onko se sitten ne agentit, jotka painaa siinä veneessä ympäri maakuntaa, vai painaako ne pakoon, kun tehtäväkenttä on niin suuri. Joo, mutta omasta puolestakin iso kiitos kaikille, jotka on mahdollistanut tämän päivän ja teille, jotka olette tätä suunnitelleet erityisesti. Haluan kiittää Seijaa ja Annea ja Nannaa. Ja tämä on kyllä tosi hyvä malli tämmöisestä yhteistyöaluetasoisesta toiminnasta, että tosiaan niin kuin tuossa äsken Pekuri Jari sanoi, että olisi voinut aikaisemminkin jo tällä tavalla toteuttaa, niin ihan totta, mutta että hyvä, että tässä vaiheessa. Ja erittäin hyviä esityksiä ollaan kuultu ja tosiaan niin kuin hienosti joka maakunnasta ja ihan jopa liikuttaviakin, että muistuu omankin työuran varrelta asioita, esimerkiksi on joskus käyty siellä tutustumassa siellä vanajan vankila perheosastolla ja näin, niin tuli elävästi mieleen kyllä ne asiat. Joo, mutta tietysti tämmöiset yhteiskehittämispäivät vaatii aikamoista panostusta, että sitä voi niinku miettiä, että miten näitäkin jatkossa toteutetaan, kun tämä LAPE-hanke päättyy, että kuitenkin sitten resursseja menee pois ihan sieltä THL:stäkin ja ihan tämmöiset rahalliset kysymyksetkin, että ja kuka tästä ottaa koppia, että kaikki, jotka on pitänyt seminaareja, tietää, että ne ei synny tuosta noin vaan ja vaatii pitkällistä suunnittelua ja monenlaista varmistelua ja soittelua ja sitä käytännön työtä, että sitä täytyy kanssa sitä siltaamista miettiä kyllä. No mä eilen katsoin vähän Twitteriä, että mitä siellä niin kun LAPE-hankkeessa sanotaan, niin sieltä kyllä nousi tämä OT-asia ihan niin kuin ensimmäisenä ja monen kommentissa. Ja siellä tosissaan toivottiin että tähän saadaan
saataisiin pian ihan sopimusta ja että saataisiin käytäntöön näitä asioita ja että se samalla lailla kuin tämän päivän puheenvuoroissa, niin kovasti tätä toivottiin ja ajatellaan, että myös ihan valtakunnallisesti, että tämä on todella tärkeä asia ja niin kuin onkin. Kyllähän se on, että niin kuin meidän palvelut ja osaaminen kehittyy, niin tarvitaan tämmöisiä myöskin näitä erityisyksikköjä ja tämmöistä myös niin kuin tätä tietenkin tutkimuksellista puolta ja ihan monenlaista yhteistyötä ja monialaista. Ja mä ajattelin, että se on nimenomaan tämän OT-keskuksen juttu, että on sitä monialaista yhteistyötä ja monialaista tutkimusta. Ja niin kuin Annakin sanoi siinä alkupuheenvuorossaan. Joo, mutta sitten tietysti sen lisäksi, että saadaan nämä OT-keskukset, niin kyllähän me nyt ollaankin täällä sosiaalialan osaamisessa keskuksessa ajatellaan, että täytyy olla myös ne laajemmat nämä tutkimuksen kehittämisen ja innovaation ja osaamisen rakenteet ja ne koordinaatiomallit, että jotenkin kyllä niin kuin ollaan ajateltu niin päin, että ensin olisi ne laajemmat rakenteet ja siihen sitten OT olisi sitten mukana niissä laajemmissa rakenteissa. Mutta nyt näistä ei tiedä sitten, että jos tosiaan OT saakin aikaisemmin sitä valtion rahoitusta vaikka, niin mikä sitten nyt on ensin, mutta kuitenkin, että se on siinä yhdessä sitten sen laajemman kehittämisen rakenteen kanssa ja mukana. Että ei sillä erillisenä ja eikä niin kuin pelkästään tätä lasten ja nuorten asiaa, että ihan sitten laajemminkin näitä TKI-asioita. Joo, että se kuitenkin kun se on tähän vaan niin näihin vaativimpiin ilmiöihin keskittyvä, niin ajattelisi, että se on sitten liian kapea tämmöinen kehittämisen yksikkö. Joo, no Harri Jokirantahan tätä samaa siinä alussa sanoi. Joo. Me ollaan osaamiskeskusjohtajien kesken paljonkin tätä asiaa pohdiskeltu ja tehty tämmöisiä kannanottoja ja lausuntoja ja tuonne ministeriöön ja tästä yhteistyö aluetasoisesta kehittämisen rakenteesta ollaan sanottu näin, että tuleville yhteistyöalueille on perustettava sosiaali- ja terveydenhuollon osaamiskeskittymät, jotka huolehtivat toiminta-alueellaan yhtä maakuntaa laajemmista tutkimuskoulutus- ja kehittämisyhteistyön tehtävistä koko maassa yhtenäisesti. Tällä tavalla me ollaan lausuttu. Mutta mä en nyt varmaan pidempään tässä enää perjantai-iltapäivänä teitä pidättele, vaan toivotan kaikille ihanaa viikonloppua ja semmoisilla saatesanoilla, että pitäkää huolta toisistanne ja erityisesti niistä, jotka ei pysty itse itsestään huolta pitämään. Kiitokset kaikille turvallista kotimatkaa ja kiitokset myös siellä videostriimauksen äärellä tätä koko päivää seuranneille.